musta tämä Bombshell-elokuva oli todella puhutteleva. Siinä oli monia eri tasoja ja sä tuntemaan mut monia asioita ja myös sellaisia asioita, mikä ei ehkä välttämättä ollut ihan kivoja, mitä muistaa itse jostain nuoruudesta. On tehnyt ehkä sellaisia asioita, mitä ei olisi tarvinnut, vaikka mä en koskaan kokenut mitään noin räikeätä hyväksikäyttöä tai ahdistelua, niin siinä oli paljon sellaisia juttuja, mikä sai mun miettimään, että ehkä vähemmälläkin olisi elämässä pärjännyt. Mun mielestä toi elokuva oli ehdottomasti tosi hyvä ja se on monelle todella silmiä avaava, jotka ei ole välttämättä alalla taikka ei ole millään tavalla ollut tekemisissä minkään samanasteisen niin kuin toiminnan kanssa, niin se on tosi hyvä. Et vaikka aiheesta on puhuttu ihan hirveästi ja jotkut on siitä jo täysin niin kuin kypsynytkin ja näin, mutta se on kuitenkin tärkeä asia ja siinä tulee ehkä mun mielestä myöskin hyvin se esiin just, että minkä se vaatii aina, että ihminen lähtee tekemään jonkun siirron, että mitä kaikkea tietää riskeeraamansa, jos lähtee niin kuin tuomaan jotain asiaa esiin, niin mun mielestä se on semmoinen, mitä toivon, että monet ihmiset siitä, niin kuin, siitä huomaa ja saa myöskin ajatusta itselleen ja ehkä jollain tavalla rohkenee myöskin itse enemmän tuoda jotain epäkohtia esiin. Tämä oli kyllä siis onnistunut. Aihehan on vähän sellainen teoreettiselta kalskahtava. Vähän tulee semmoinen, että ei kai nyt tule jotain tällaista ylhäältäpäin opetusta, mutta päinvastoin. Tämä oli tosi sujuva vuorovaikutus, puheenvuorot kirjoitettu, näytelty loistavasti ja paikoittaa ihan jopa tämmöistä niin kuin thrilleriaineista. Että mä olin todella iloisesti yllättynyt. Ehdottomasti katsomisen arvoinen elokuva. Tosi kiinnostava. Itse kun olen media-alalla niin pitkään, niin se oli paljon sellaisia asioita, joihin voi hyvin samaistua. Ja tietysti tämä tarina on hyvin amerikkalainen, mutta siinä mielessä myöskin kauhean koskettava, että se on totta. No kyllähän, jos amerikkalaista ajatellaan, niin tietysti Michelle Obama. Hän on aivan fantastinen ja hänellä on semmoinen luontainen kyky olla oma itsensä. On montakin naista, jotka inspiroi mua. Mä mainitsen pari. Yksi on Pirjo Nuotio, joka on mun uutisankkuri-idoli monellakin tapaa. Hän on sellainen tyyppi, joka sanoo sanottavansa, mutta on aina ystävällinen ja lämmin. Ja toinen nainen, joka inspiroi mua, on Tarja Halonen. Hän on mun mielestä sellainen henkilö, joka on kaiken sellaisen turhuuden yläpuolella. Jutta Urpilainen ei aina ikinä periksi. Ja sitten kuitenkin on säilyttänyt sen herkkyyden. Mun täytyy sanoa, että kun multa on kysytty vuosia ja vuosia esikuvia, mä oon tosi huono, koska mulla ei ole koskaan lapsenakaan ollut idoleita. Mä en kyllä pystynyt nimeämään en edes ketään naista niin kuin sillä tavalla esikuvaksi. Mun mielestä Suomessa naisen mahdollisuudet tulla johtajaksi on tänä päivänä kyllä ne on ihan hyvät, mutta siinä on aina se, että kun sä pääset siihen rooliin, niin sä saat samalla sen tietyn viitan, että okei, nyt on siis nainen meillä johdossa. Eli susta tehdään aina jollain tavalla semmoinen esimerkkitapaus, tai jos sä et ollut ensimmäinen, niin silloin sä et ole esimerkkitapaus, mutta jollain tavalla sä oot heti jossain erityisarvossa, koska sä olet nainen. Et mä seurasin pitkään muutamia vuosia sitten, kun olin vielä itsekin tuossa lätkämaailmassa aika tiiviisti mukana, niin kun Porin Ässiin tuli naistoimitusjohtaja. Sehän oli siis valtakunnallinen aihe koko ajan, niin kauan kuin hän pestissään oli. Ja se oli erittäin niin kuin puhuttu joka paikassa. Ja koko ajan se herätteli kysymyksiä, että mitä ihmettä, että tämä on miesvoittoinen ala ja siis miehethän täällä pelaa, että miten meillä on naisjohtaja, semmoinen mehiläiskuningatar. Mutta mä olin aivan fiiliksissä siitä ja tietenkin tsemppasin hän tosi paljon ja katsoin hyvin tarkkaan, miten hän hommansa hoiti ja näin. USA:ssa on määrällisesti enemmän ja prosentuaalisestikin naisjohtajia kuin Suomessa. Suomessa mä luulen, että naiset itse ovat tehneet itselleen sen ansan, että eivät ole hakeneet niihin johtajatehtäviin. Ja meillä on rimaa varmasti moni asettaa liian korkealle, että ei minusta ole ja vähätellään itsensä. Ja meillä on niin päteviä hyviä naisia Suomessa. Se näkyy nyt onneksi muutoksena nuorempien naisten mukaantulon myötä. Ja sitten se näkyy myöskin näistä hallituspaikoissa ihan selkeästi, että meillä alkaa olla kovia suomalaisia hallitusammattilaisia naisia, jotka ovat sitten myöskin päässeet myöskin kansainvälisiin yrityksiin hallituksissa. Jos jenkkejä ja Suomea vertaa, niin tietysti oma tietämys Yhdysvalloista ei ole niin suuri, mutta mä sanoisin näin
hanurikutin alla, että Suomessa asiat on paremmin. Et meillä sukupuoli ei ole niinkään ratkaiseva tekijä, kun on ammattitaito ja halu ja osaamisen näyttämisen halu ja se, mitä osaa. Molemmissa on mahdollisuus, mutta musta tuntuu, että Suomessa nainen, tietenkin mieskin, niin voi enemmän päästä johtajaksi olemalla oma itsensä. Yhdysvalloissa ne hiukan pyrkii aina pistää niitä vähän niin kuin samaan muottiin, että on aina joku muotitrendi. Ja sitten nämä nuoret kunnianhimoiset ihmiset sovittautuu näihin muotiraameihin. Ja siinä mielessä niin Suomessa on ehkä monipuolisemmille luonteille ja karismoille tilausta. Unohda se ura ja keskity tekemään jotain asiaa oma-aloitteisesti, luovasti ja niin, että sulla on intohimo mukana. Ja myös kannattaa unohtaa se lojaalisuus sitä brändiä, sitä työnantajabrändiä kohtaan. Että jos haluaa hyvän työelämän, niin kannattaa olla lojaali ainoastaan niille työtehtäville, mitä tekee, ja sitten näille työkavereille. Ne on ne jutut. Kannattaa aika tarkkaan miettiä, että mikä on se oma intohimo, ja lähteä toteuttamaan sitä. Ja sitten, koska silloin kun on se palo päällä, niin silloin pääsee pitkälle. Ja toinen juttu on se, että kannattaa hankkia itselleen hyviä mentoreita ympärilleen, jotka auttaa ja coachaa. Mä haluaisin antaa ehkä semmoisen neuvon, että niin vaikeeta kuin se onkin, mutta aina pitäisi kuunnella niin kuin itseään. Että tekee semmoisia päätöksiä ja ratkaisuja, joiden takana pystyy seisoo myöskin vuosien ja vuosikymmenten jälkeen. Mä itse asiassa toivon, että joku olisi sanonut mulle aikoinaan, sillä kun mä olin joku 20 jotain, että vähempikin riittää. Et kaikkeen ei tarvitse suostua. Joskus voi sanoa ei. Vapaapäiviä on ihan ok pitää. Ja jos sä hoidat sun duunit hyvin, niin se palkinto tulee ennemmin tai myöhemmin joka tapauksessa.